Minä olen Eerika ja minä työskentelen sairaanhoitajan täällä Etelä-Karjalan keskussairaalassa osastolla K5, jossa hoidetaan sisätauteja, kardiologiaa ja ihotauteja. Minusta ei missään vaiheessa pitänyt tulla sairaanhoitajaa. Yläasteella minä olin ihan varma, että minusta tulee auton asentaja tai levyisetpä hitsaaja. Sitten minä hain kuitenkin lukioon. Ja lukiossa minä olin aivan varma, että minusta tulee lääkäri. Ja kävin minä kerran pääsykokeissakin. Mutta sitten jotenkin kaiken sattuman kautta niin minä pääsinkin silloiselle Saimialle opiskelemaan sairaanhoitajaksi. Ja tässä sitä nyt sitten ollaan. Meillä K5 niin ehdottomasti monipuolisen työn lisäksi kaikista parasta on meidän työyhteisö. Meillä on töissä siis ihan mahtavia tyyppejä ja meillä on joka päivä hauskaa töissä. Ja meillä aina tietää, että toiseen voi tukeutua, että täällä on timanttisia ammattilaisia töissä ja ei tarvi huolehtia siitä, että mitäs jos mie en osaa. Joku auttaa kyllä ja yhdessä vetää nappia kaikki hommat.